ja näin lähtevät koelemaan uudet tubelekset Dalla ja Marnokivi seuraa. No niin, kohti Nissan ja Vauvamaatio ruoholla. Marnokivi antaa vähän etumatkaa toukun, tulee sitten ensin huomattomasti. Ja Marko Kivi pääsee helposti ja katsotaan hevosen kenkä karuselli, mikä tänne on joku tämmönen mutka kumminkin, ja näet kyllä Marko Kivi koko ajan lähemmäksi ja kulmaa.